Hyvinsä. Sitä kauppaa meni. Matolla 1 voittajana oli Pasi Tuomela Sakila, ja nyt on ottelevat Jerry Lammasniemi Kudosin, Samuel Talvitie Seibukan. Valmistautuu Heikki Saikkonen, Mikkeli Judo, Niko Silde Tsikari. Hyvä Harri! Hei Harri! Hyvä Harri! Osai komi! Pää! Ja Jopon! Osai komi! Raddi ohittu aika helposti. Pidä! Tilanne on aika huono. Pidä! Hei, hyvä! Matolla 2 voittaja Harri Honkanen Chicago.